Hyvää iltaa. Tämä on Etis All Stars viikkokatsaus ja minä olen Frau Raatikainen. Aus bei mit nach Zeit von zu. Ja minä olen Häkkinen, Pirjo Häkkinen, möykky toiseen, möykky kertaa möykky. Juuri saamamme tiedon mukaan mafia on soluttautunut Etikseen. Meillä on nyt suora yhteys Palermoon ja ulkomaantoimittajamme, joka kertoo tarkemmin asiasta. Buongiorno. Here we are on the shores of the Mediterranean. Beautiful blue skies, sparkling seas, shining sands. Siinähän olikin sääpoikamme David. Ja nyt vihdoinkin hyviä uutisia Kreikasta. Kreikasta on lähetetty Suomeen suuri määrä erittäin tasokkaita antiikkipatsaita. Patsaiden välivarastointipaikaksi on valittu Etis. Seuraavaksi ne siirtyvät koristamaan Suomen yliopistojen ja korkeakoulujen auloja. Sitten muihin uutisiin. Kevätmuotia. Kevään 2015 muotiuutuudet esittäytyivät juuri Etiksessä. Pastellisävyt näyttävät juuri tekevän paluuta. Lisäksi jokaisen abiturientin kevätasuun kuuluu varmasti myös pisteenä ällien päällä valkomusta samettilla vakki. Ylioppilaskirjoitukset ovat alkamassa. Siirrymme nyt Etiksen 3. kerrokseen seuraamaan kevään abiturienttien tunnelmia. Sitten 12D, vähähiilari Kristiina. Sano kissi vaan. No kyllä nyt mennään virallisella nimillä tässä virallisessa tilanteessa. Ja mitäs nämä tällaiset tekstit täällä? Eikös tullut teipattua? Rosvo, älä höpsi. Mä tarvin näitä. No, menköön nyt. Jaksaa, painaa. Elämä on lainaa, kohtaut vainaa. 12B, Ahonen Mauno. Tervepä terve! Suoraan Yleisradiosta tuli tekee juttua Etiksen hyvistä oppilaista. Ovat kuulemma api-illallisilla, mutta mä teen apien puolesta yhdet kirjoitukset tosta vaan ennen kuin mä lähden. Oora jyvää, kaikki tänään. Jee! Onko tämä kaveri ollenkaan ilmoittautunut? Kyllä, mulla kaikki tutkinnot on tehty, kurssit on suoritettu ja matkalla ollaan maineeseen. Suoraan Yleisradion kautta Oora jyvää. Taidat olla tutkinnon täydentäjä. En, täynnä olet itse. No tuollaisen. Poikki! Hei, kaikki apit siellä illallisella. Tänään kaikki Aladidiin jatkoille. Yeah! 12A, Hansku. Mie Roma. Nyt vaan voimia tähän kirjoitukseen. Kiitos. Tää mie tarvii. Hei Jukka siellä Hanasaaren Rossissa. Terveys. 12 IV, ulkomaan toi Mitta ja Gandalf. Hello, hobbits. What are we studying today? We are studying in Finnish. Oh. Tämä on hyvin suomalainen ylioppilastutkinto. Oh. No, sisään vaan. 12C, Helminen Sanna Raipe. Mä mistä pitää tiedä. Rohkeasti vaan sinne tietoa laittamaan esiin. Ilves on paras. No, esiin. Ilves on paras. Minä olen Frau Raatikainen, dürfen können mögen müssen sollen wollen. Ja minä olen Häkkinen, Pirjo Häkkinen. Muistahan laskuttaa porkkanaa. Täällä vielä Vauno Yleisradiosta. Hyvää iltaa, apiseenit sieltä Hanasaaressa. Olen saanut korviini yllättävän tiedon, että yhdelle oppilaalle on piilotettu miljoonia housu. Ei ollutkaan, vaan tuolin alle on yllätyspainetehtävä. Ja nyt pyydänkin kaikkia opiskelijoita tarkastamaan tuolin alusensa. Nyt odotan 5 sekuntia. Ja löytyykö? Sillä aikaa haluan kuitenkin pyytää tänne loppuun vielä Anskun, koska me lähdetään Anskun kanssa Oorajyvää, ja tässä voimme lähettää vielä sinne ukolle vähän terveisiä. Yritä löytää itsellesi uusi akka. Mä lähden nyt Anskun kanssa Oorajyvään. Mie romaahan.
Kyllä sä jaksat.